Katsoin Emilian ja nyt tällä kertaa menen Lontooseen. Nyt me ollaan lentokentällä ja mua jännittää. Nyt me ollaan Tammersijoen rannalla. Ja mä haluaisin mennä tonne, mutta mä ei ehkä mennä. Ja me mennään nyt syömään. Nyt me ollaan Piccadilly Circusissa ja me vielä kävellään sinne Chinatowniin, meillä on vielä siellä. Ja siellä on tommonen monumentti. Nyt me ollaan Chinatownissa ja me mennään seikkailemaan, mitä täällä oikein on. Nyt me mennään British Museumiin ja nyt me ollaan ulkona ja kohta mennään sisälle ja silleen. Kirjastossa. Tää kai on vanha kirjasto. Niin. Ja täällä on korkea katto. Yhdessä kohtaa pitää museota ja täällä on leijona. Ja no ihmisiä. Nyt me ollaan Rosetta Stoneissa, siis tässä Egyptin puolella. Ja Rosetta Stone on semmonen, että siinä on jotain semmosia kirjoituksia, jotka ottaa nyt me katsotaan patsaat. Se on vaikea sanoa suomeksi. Englanniksi Statue of King Senwoster Tree. Patsas kuningas Senwoster kolmesta. Egyptin kuningas. Me ollaan täällä toisella puolella Egyptin kohtaa. Ja tuolla on semmonen kaupunki, kuningas patsas. Nyt me ollaan tässä vitossa kohdassa ja mitä sä nyt teet? Nyt me ollaan Assyriassa ja täällä on erilaisia käsikirjoituksia myöskin.
vanhoja ja kovia. Nyt me ollaan tässä kohtaa yläkerrassa ja tässä on oikea ihmismuu. Tuossa lukee. Yes. Me ollaan täällä Japanin puolella, että tässä on semmonen T-talo. Ja sitten joku semmonen patsas on tuolla. Ja täällä on kyllä aika paljon enemmänkin juttuja tuolla päin. Oletko eteenpäin? Me ollaan maailman isoimmassa lelukaupassa. Mä sain nää ilmaiseksi. Ja me ollaan kakkoskerroksessa. Monta kerrosta täällä on? No, jotain 5 tai 6. It's gonna say like more than 8 hours. So you can put like. Nyt me ollaan Westminsterin sillalla. Tuolla on Big Ben. Mä oon liian nuori mennä sinne. Ja tuolla on London Eye. Nyt me ollaan Blackfriarin sillalla. Ja tuolla on Bazaar. Me ei tänään mennä sinne, koska meillä ei yhtään idea, miten sinne päästään. Nyt me ollaan London Bridgeissä ja me mennään sinne Tower Bridgeen, joka on tuolla. Ja sitten ja tuolla on Shark. Nyt me ollaan Tower Bridgeissä. Tässä East Walkway. Mä oon Nyt me ollaan kai Höyrykon huoneessa.
Ja tossa on höyrykone. Ja se kone avaa sen sillan. Missä me ollaan? Nyt. Kiitos katsomisesta. Heippa!